No morjesta vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas. Tervetuloa jälleen kerran Raftin pariin. Heti tähän alkuun mä huomasin bugin, jolla ei kyllä niinku mitään merkitystä, mutta näette vähän kuitenkin. Eli kun katsoo tiettyyn kohtaan, niin tää ukon käet häipyy, että tää niinku keihäs leijuu ilmassa. En tiedä miten nää muut tavart. Keihäs leijuu ilmassa, mutta no siihen se oikeastaan jääkin. Se on ehkä ainut mitä täällä voi tehdä. Mä en tiedä, missä se johtuu, että jos me katsotaan En mä tiedä, jos me katsotaan tiettyyn kohtaan, niin silloin se käet häipyy, mutta eikä siinä. Ja pelikin toivottavasti toimii vähän paremmin, kun mä hommasin uuden näytön ohjaimen, niin tää ei ehkä toivottavasti enää ainakaan pätki samalla tavalla, miten aikaisemmin. Heti tähän alkuun mä huomaan, että mulla on jano! Voi ei, tarvitaan vettä, ja vettähän meillä löytyy täältä. Oho, vettä meiltä löytyy täältä. Ja heti tää alkoi yskimään, just samalla kun mä sanoin, että mulla on jano, niin tää alkoi yskimään. Voi ei. Ja nälkäkin meinaa olla, mutta onneksi meillä on raakaa perunaa, että me syödään se. Jos on niin pelkästään raasta perunassa, ei saa paljon mitään. Sitäkin oli ehdotettu kommenteissa, että mä rakennan arkun tänne ja se on ihan hyvä idea, niin mä saan laitettua nuo. Ei, se meni väärinpäin. Tämä ei, minä en hyväksy tällaista. Niin, rakennan arkun tuonne, niin mä saan vettä paistettua täällä ja sitten heitettua nuo vedet tuonne. Että mietin, että ihan jees idea. Sitten kun nämä valmiita, niin me tehdään vaan lisää peltipurkkeja ja päästään eteenpäin. Ai että meidän kaatopaikka kerää kampetta jälleen kerran. Mitenkäs meidän puut voi? Oi että mikä hieno näkyy tällainen kunnon niinkö rivi näitäkin puita. Valmiina vaan ottamaan, niinkö valmiina antamaan puuta ja lehtiä. Mitäpä enempää tältä voisi toivoa kanta tällaiselta puufarmilta. Siitä koko nutit täältä talteen ja uutta puuta kasvamaan. Olisi tosi siistiä, sä voisit tehdä sen botiin tai kun vastaava, että niin kuin painaa, että run program tai vastaava, niin tämä niin automaattisesti menisi silleen, hakkaisi tässä joku 20 sekuntia, kattois alas, pistäisi tämä, sitten menisi vaan niin tälle oikealle ja sitten jatkaisi vaan tälle. En mä tiedä, niin kuin, saiko tuossa mitään ideaa, sellainen niin kuin kunnon laiskan draftipelaajan niin kuin botti. Kuinka saada puuta, tai pikemmin kuinka hakata puuta istuttaa ne automaattisesti. Ei, sinä et lähde mihinkään. Mä olen hyvin tarkka mun kookospähkinöistä. Tähän pitäisi rakentaa joku seinä. Onko meillä materiaalia rakentaa seinää? Katsotaan, wall. Onhan meillä. Mutta me ei rakenneta mitä tahansa seinää, me rakennetaan wall window, koska voimme. Taisinko mä tähän heittää tätä uutta. En tiedä. Oho, näitähän lehtiä aivan järkyttävästi. Huhhuh. Joku teistä arvon kommentoijista olitte huutaneet, että mulla löytyy arkuista puuta, miksi minä etsin puuta, mutta kuten huomaatte, niin ei sitä puuta täällä arkuissa hirveämmin ollut aikaisemmin. Kun mä siis tosiaan olen huutanut, että mä tarvin puuta, mutta sitten mulla ei oo puuta, niin. En mä tiedä, jos mulla on joku kolme lankkua, yksi lankku tuolla, niin se ei hirveän paljon meikäläisen mielestä ole. Sitäkin oli neuvottu, että tästä voi juosta tällä tavalla, mutta mä en tiedä, että onko sillä niinku mitään väliä käytössä, mistä kohtaa juoksi. Ei, no, tuuppa tänne takas. Aivan liian paljon romua. Mä oon kyllä sitä mieltä, että nyt pitää tehdä sellainen systeemi, että me tehdään arkut, joissa on selkeä niin kuin jako, että mitä niistä löytyy. Eli minäpä näytän. Mä teen uuden arkun näin. Mä heitän tämän arkun tähän, tällä tavalla, tuohon viereen. Ja mä heitän tänne ainoastaan lehtiä. Ainoastaan, ei mitään muuta kuin lehtiä. Tupalanku tänne, mikä sinne menee maan läpi. Eli ainoastaan lehdet tuonne, ja sitten vaikka ainoastaan puuta tuohon viereeseen arkkuun, niin tulee jotakin logiikkaa tähänkin hommaan, että miten näiden niin pitäisi oikein mennä. Kun nyt näin menee tosiaan, kuten huomaatte, niin aivan miten sattuu, niin tässä ei niin kuin mitään järkeä. Me muuten voidaan vetää tämän aamaan. Juo. No niin, hyvä. Eli katsotaanpas, miten nyt meillä oikein menee. Hei, tynri! Noin, eli täällä on rauta. Okei, ihan jees. Että raudat tuonne. Tälläkin perissä pitäisi olla ainoastaan rautaa. Joo. Täällä on nostaa näitä lehtiä. Mikä? Hei, kuule. Ei toimi tolla tavalla. Täällä... Mä oon aivan varma. Mä oon ihan varma, että mä löin sitä kolme kertaa. Ja eihin hakata sitä ennen kuin se rikko tämän, mutta ei näköjään pelin mukaan. Meillä lähti foundationi kävelemään, mutta hai, ei voi mitään. Mulla on kuule hai vähän nerokkaampi, kun meillä löytyy materiaaleja rakentaakin jopa jotain. Eli heitetään nämä lehdet tänne. Tänne vaikkapa puuta. Heitetään vähän puuta tänne, mitä meillä nyt löytyisi. Mä en tiedä, kannattaisiko me heittää puuta tänne ihan vaan sen takia, että me tarvitaan tuota puuta todennäköisesti aika pian, mutta katsotaan sitä kohtaa. Täällä on kyllä lisää näitä lehtiä. Näin. Mitä? Mä otin vahingossa tynnyrinkin tuossa samalla mukaan. Ei huonompi. Tässä on arkku. Tähän pitäisi saada se kuuma. Me pitäisi tehdä vielä uusi arkku. Onhan meillä. Eli jos mä tein tähän tällaisen arkun, niin mitä? Täällä on lehtiä, puuta, roskaa. Aivan täyttä roskaa. Mitähän mä uskaltaisin heittää? Jos mä heitän näitä palmsiidejä tänne ainoastaan. Noin.
niin se jotenkin, että järkeillä tänne vaikka noita kokonatteja, niin tää toimii tällä tavalla. Okei, kyllä tää mun mielestä ihan järkeillä näyttää. Tänne vielä etä vielä nuo tuonne. Mahtuuko tänne mihinkään näitä? No, ei näköjään mahdu tonne, mitä heittää nää lehdet väliaikaisesti tänne. Näin, okei, onko meillä romuvarasto, näyttääkö miltä? Romuvarasto näyttää ihan ok, että tällä tavalla. Nyt me tarvitaan tuota puuta jatkuvasti aivan mahtava määrä matkaan, koska me halutaan mennä rakentamaan lisää rautaa vähän ja lehtiä me löytyykin jo jonkin verran. Näin, mä en tiedä, niin oho, meillä on tässä välissä, kun nyt arkkoja vaan säätelee, niin tuli tänne ihan mukava kasa romua. Mut sen takia nyt jos alkaa tää ite meitä tulemaan liikaa, niin vähän pikkuhiljaa saa niin johonkin järkevän paikkaan jopa laitettua, että ne ei niin jatkuvasti ole täällä tiellä nuo kamppeet, ja sitten me ei niin mene niitä arvokasta tavaraa, kun heitetään vaan jonkin tyliin mereen vahingossa. Otetaan meidän, mikä drinkable water, meidän mahtavat vedet tänne talteen, tehdään kuppeja tuosta, niin paljon kuin ehkä vähän liikaakin, mutta ei se mitään, otetaan kupit täältä vettä. Näin, ja heitetään vesi tulille näin. Meni tuohon ei mennä. Noin, ja heitetään nämä... heitetään nuo muut kupit tuonne odottamaan vuoroansa. Näin, mahtavaa, tekin tuutte sieltä talteen ja te tuutte sieltä. Noin, hyvä. Mahtavaa, sehän etenee hyvin. Ja tänne näköjään voisi... Itse asiassa sitä oli ehdotettu myös aika paljon. Itse asiassa hyvin paljon, että suojan nämä pilarit täältä, että hai ei pääse puremaan näitä. Hetkinen, nehän on. Nämähän on suojattu täällä, hetkinen. Vaan, mutta se niin varmaan on, ehkä nämä seinät voisi tehdä tänne niin kuin, tällä tavalla, että se hai ei toivottavasti pääse niin helposti tänne riehumaan. Se olisi sanottu, että suojaa nämä pilarit, mitkä täällä on, mutta nämähän on suojattu ainakin meikäläisen mielestä. Eihän ne, niin kuin, miten se hai pääsee noita puremaan. Toki okei, joo, toki jos se hai puree, niin kuin, jos se hai pääsee yhden tällaisen lautan puremaan, mutta sehän me estetään näillä seinillä. Saamme muuten, okei, siisti, tähän voi tehdä tällaisia niin kuin, useita seiniä tuolle niin kuin, tähän samalle laatalle, se on vaan eri suuntaan. Siisti ominaisuus meikäläisen mielestä. Näin. Tähän alkaa pikkuhiljaa, kuten sanoin, tää pikkuhiljaa näyttää jollekin. Tehdään niinku fall window. Ääni hidastuu yhtäkkiä. Tehdään wall window tänne. Tää niinku pikkuhiljaa näyttää, että täällä olisi, jos meillä olisi joku sellainen, että tiedätkö sellainen jousipyssy, niin tästä olisi sellainen pum, ampua sitä haita. Ja se hai ei koskaan tietäisi, mikä häneen osui. Tuokin kuulosti niin super typerälle, että huhhui. Sitäkin oli ehdotettu, että tästä voisi tehdä sellaisen... Miten se oli oikein sanottu? Mitä se oli kommentissa sanottu? Siellä on sellainen uusi silta, että tässä on tämä silta, niin voisi tehdä niin portaat ylös ja sitten niin siitä vielä niin silta uudestaan tuossa. Siellä on niin tupla silta, että siellä on niin korkeampi silta. Että mä en osaa yhtä sanoa, mä en tiedä, että jos meillä on portat vaikka tässä menee ylös ja se haituhua tästä niin portaatte alta tämän foundationin, niin mä en yhtään tiedä, että jääkö ne portat sitten niin paikalle vai häviääkö ne siinä mukana, koska jos se jää paikalleen, ilmat siis häviää mukaan, kun hai tuhoaa sen, niin se olisi aivan mahtavaa, niin mielessä käy se niin sellaiset portat, mitä se hai ei vaan voi tuhota. En tiedä. Itse asiassa ne pilarit, mistä mitä pyydettiin suojaamaan, nytkö miettii, niin taisi olla pikemmin nämä kuin nuo. Mutta mä taisinkin sanoa aikaisemmin, että tällä hetkellä mulla ei silleen kannata noita suojata. Totta kai kannattaa pitää huoli niin kannattaa pitää silmällä, että niitä ei tuhotakaan, mutta niin tällä hetkellä ei niitä hirveästi kannata suojata lähinnä sen takia, että menee tuplamäärä foundationita, mitä niin tähän menee. Että jos me aletaan suojaamaan samalla, kun me tehdään noita aina lisää, niin meillä ei edes niin puuta ollut. Tai se etenisi hyvin hitaaseen tahtiin, kun meillä tosiaan loppuisi puut ja kaikki muut vastaavat kesken. Mitä meillä on? Onko meillä rautaa? On meillä jonkin verran rautaa. Tehdään noita pilareita taas lisää, mihin me saadaan tungettua. 1, 2 tuohon, 1, 2 tähän. Ei, jes. 1, 2 tuohon ja toinen. Itse mä voin katsoa tuossa vierestä. Noin, tuohon. Tää on niinku pikkuinen, me ollaan niinku... Mitähän mä uskaltaisin sanoa? Me ollaan about puolessa välissä, ehkä vähän alle. About puolessa välissä niinku tuonne suuntaan. Että niinku, kyllä tää urakka pikkuhiljaa valmis. Kyllä me vielä joku päivä päästään niinku tuotakin kautta tuonne menemään. Oi, et miksi meillä kaatupakilla enempää tavaraa? Mitä tämä on? Et miksi tästä on, hei? Hai, et kuule, miksi sä oot mennyt tuhoamaan tuo meidän hienon systeemin? Miksi meillä on nälkä? Miksi meillä on jano? Emmekä me vasta syöneet? Täällä on niin kuin pelihahmolla varmaan isoin maha ikinä, koska tää syö jatkuvasti. Tosi, jos miettii, että tää on niin kuin tällaisia, niin kuin tällaisen basis sun muut mennyt rakentamaan. Kyllä sä voi, okei, ehkä sä miettii, niin kyllähän se ymmärtää, että tällä epulla voi olla ehkä nälkä. Ihan järkevästi. Hei, mikä siellä, minkä minä näin tippua sinne mereen? Miksi tästä voi hakata tälleen? Ottaa matkaan tuota coconuttia. No niin, sinäkään me ette. Te lähde mihinkään, te olette mun syötävää omaisuutta tällä hetkellä.
Pitäis niinku joku haavi onnistu rakentamaan tähän alle, että ainakin jos se tippuu tollanen niinku pallo alas, niin se saisi niinku... Se sais otettua haavin mukaan ja sitten pistettyä talteen. Hei, mä näin varjon. Siinä 3 kappaletta noita, täällä olla 4 kappaletta. Mä näin varjon. Okei, mä myönnän tappia, se tippu sinne mereen. Ei voi mitään. Noni. No ei se mitään, kyllä näitä silti, mulla on siltikin liikaa näitä, että ei se nyt niin justiinsa noitten niinku noittenkaan suhteen, mutta... No, no on niin, niin helppoa ruokaa, kun mulle ei tarvitse tehdä käytännössä yhtään mitään, niin voi vaan syödä ja siitä saa vettä ja ruokaa. Niin, no on niin helppoa ruokaa, kuin olla ja voi. Ohoi, mitäs te? Mitäs coconutit? Tulkee. Meillä puutakin on melkein 30 tällä hetkellä, että... Käytännössä meillä rautaa on niin järkyttävä määrä tällä hetkellä, että aina mitä me tarvitaan on puuta. Sitäkin mä oon antanut samaa asiaa hokea, että kuinka kauan, mutta se on totta, me tarvitaan enää puuta. Me saadaan tuonne niin tämä valmiiksi, koska kaikki muu käytännössä löytyy tällä hetkellä. Tietysti me halutaan alkaa hifistelemään, kun meillä on niin tämä pohja niin sanotusti kunnossa, niin sitten on eri asia. Sitten me tarvitaan varmaan näitä rautaa sun muitakin vähän enemmän, kun alkaa niitäkin kulumaan paljon enemmän. Mutta siis täällä on niin tämän pohjan luomiseen, niin meillä löytyy kaikki mitä me halutaan, että ei nyt ole varkkaan kuin puuta enimmäkseen. Ois siistiä, jos tänne voisi tehdä niinku jonkun kasvihuoneen, niin kun vastaat, niinku erilaisia kasveja, niinku saat perunaa, porkkanaa, mitä kaikkea muuta on mahdollista kasvattaa merellä, rivien välistä luettuna ei mitään, mutta joka tapauksessa silleen niinku jonkun sellaisen kasvihuoneessa tehtyä, missä niinku laittua kaikkia eri kasveja, hedelmiä ja kaktuksia ja puita ja kaikkia vastaavaa hienoja asioita kasvamaan, koska miksikäs ei. Sitten me voidaan niinku perustaa joku... Mitenhän se muuten toimisi? Me ollaan täällä merihädässä ja tänne ei kukaan selvästikään ainakaan vielä tulos auttamaan meitä. Mutta, mitenhän meille kävisi, jos me tuota pistettäisiin joku sellainen business pystyyn tänne, että vaikkapa Glyffin herkkubanaanit ja kurkut keskellä merta, tulkaa heti käyvän. Tänne varmaan tulisi heti 100 miljoonaa turistia asioimaan, heti kun meillä on jotakin myytävää täällä. Ja ne ehkä veisi meidät jopa pois täältä. Mutta silloin kun meillä on, niin kuin, silloin, kun meillä on vaan tällainen vaivainen, likainen lautta, jossa ei mitään, niin silloin kun ketään ei kiinnosta tulla tänne. Mutta jos tänne saisi jonkun bisneksen pysty, niin täällä olisi ihan varmasti heti porukka, että hyvä kasvihuone, hyvät banaanit, hyvät kurkut, hyvät tomaatit, hyvät kaikki mahdolliset, niin tuolla tulee niin kuin jostakin, en minä tiedä, Suomesta asti tullaan niin kuin täältä hakemaan meikäläisen herkut. Oho, siinä oli niin paljon kampetta, että mulla meni inventori aivan täyteen ja se vielä heitti jotakin menemään tuonne ylimääräistä. Oho, mulla on näitäkin ihan liikaa. Ei se mitään. Puutikin näyttää olevan aivan massiiviset määrät, näitä lehtiäkin on ihan hyvä määrä tällä hetkellä. Ei yhtään huono, pitää olla tyhjä arkku, niin tänne voi heittää näin. Niin, tänne piti olla se puuarkku, mutta... Pit, mitä minä kuulen? Et pure sitä, tuppa tänne, hei, hai, tuppa haasta oikeesti. Jos mä osasin sukeltaa, sä olisit kuollut jo siinä vaiheessa, hei. Mä en yhtään kattele tuollaista jätkää, mä en tiedä, että se jätkä, mutta kuitenkin sinä, hai, tuut tänne niin syömään näitä mun systeemeitä. Mä en niin yhtään kattele, enkä arvosta sellaista, törkeitä meininkiä. Ja siitä saadaan, jo täynnä, siitä saadaan 4 vettä tulille taas, ja yksi kuppi tästä näin, ja me saadaan 5. ja viimeinen mahtavaa tavi, niin kuin tällä hetkellä. Me voitaisiin kyllä tehdä näitäkin enemmänkin vaan, mutta nyt ne riittää tälle hetkelle, ja ai että tätä romua on niin paljon. Mun on pakko aina hokea se, mutta kun tää niin kuin, välillä saa kysää, niin kuin, välillä tätä kyttää tälleen. Joo, mitään ei näytä löytyvän tästä. Heti kun kääntää selään, tekee jotakin muuta. Aivan täynnä romua. Kiitoksia te kaikki, live, jotka uppoatte tai mitä ikinä täällä tapahtuukaan teidän hienoista lahjoituksistanne, koska en mä usko, että ihan perusmerelläkään varmaan ihan näin paljon tällaista tietynlaista romua tulee tänne vastaan, että ei yhtään huonompi. Sitä mä kyllä ymmärrän, miksi ette, mulla on taas inventori täynnä, sitä mä ymmärrän, että miksi te, jotka tätä romua tänne mereen tungette, niin ette lahjoita mulle vaikka puhelinta tai vastaavaa hienoa juttuja, mä voisin soittaa pois täältä. Siis jonkun pois, siis, jolla mä voisin soittaa itseni pois täältä, anteeksi, korjaan vähän. Niin, meikä, joku, sanotaan, että se on mulla sellainen vaihtokauppa-idea, että te saatte pitää tämän mun lautan, mutta mä pääsen pois täältä. Että eikö hyvin, erittäin hyvä ja mahtava idea. Miten mulla on näin paljon puuta? Itse mulla on varmaan näin paljon puuta sen takia, kun löytyy tuota romua tuolta. Siis tähän menee että oi, no, se on nyt siinä. Tähän menee aivan järkyttävän kauas, tää on niin melkein tuolla asti. Itse mä veikkaan, että jos mä haen nyt tuota... näitä lehtiä, mitä mulla on tänne tullut.
Tervetuloa. Jos mä annan lehtiä täältä, jostain, mistä, tästä, niin mä ehkäpä saatan saada tuonne niinkö tuonne asti tämän meidän systeemin. Ehkä, katsotaan, en ole varma. En tietenkään niitä, varmaan näitä pillareita en varmaan saa. Ja mulla näkyy, oho, nälkä, jano iskee, enkä mä ihan vasta juonut ja syönyt. No niin, nyt ei ole nälkä ja jano. Mutta katsotaan, mä ehkä saatan saada tämän tuonne. En saa, ei mulla riitä. Ei mulla köydet riitä ihan tuonne asti. Hyvin lähelle me päästään kyllä, mutta ei riitä tuonne asti. Ja mä en viiti enempää tehdä, koska mä tarvitan niitä pillareita, niin se tuota vaatii. Okei, se on noita köysiä vaadikkaan. Never mind that. No, tehdään näitä niin paljon kuin näitä saadaan tehtyä. Tehdään itse asiassa vaan näin, niin saadaan sitten katsottua tuosta tuolta puolella. Tuon puolella me saadaan vaan katsottua ja kopioitua se, mitä me ollaan tänne tehty. Tänne on siis, jos me saadaan tuolla tehtyä se niin tää lattia, niin voidaan vaan juosta ihan suoraan. Nyt me otetaan kiertelemään noiden pylvätten välistä, niin ei ole kovin hyvä juttu. Tuota, missä meillä on rauta? Rauta on täällä. Näytetään raudat tältä. Ja tässä vaiheessa mun on pakko tallentaa peli, että tämä homma ei kaadu. No niin, ja nyt on pelikin tallennettu, että meidän kamppeet ei vaan randomisti häviä, niin kuin joskus on sattunut käymään. Se on ihan hyvä aina välillä tallentaa toivoa parasta, että tämä koko maailma ei jossakin syystä korruptoidu. Tehdään tuosta meidän pylväät, näin. Jatketaan meidän pylväten tekemistä tuohon, tänne ja sitten vielä tuohon. Mahtavaa. Ei me enää paljon puuta tarvita. Meillä on niinku... Okei, tuota lattia varten vielä tarvitaan puuta, mutta meillä on niin melkein pikkuhiljaa tämä systeemi on valmis. Ja pelin restarttaamissa on se ikävä puoli, että meillä tuota... Meillä häviää nuo kaikki romut tuosta meidän niin verkossa, niin se on vähän ikävämpi juttu. Mutta hei, minkä sä teet? Siellä on, meillä on vettäkin ihan mukavasti. Meillä löytyy vettä, meillä löytyy perunaa, meillä löytyy aivan kaikkea mahdollista roskaa suoraan sanottuna. Saadaanko muuten tehty niitä tree-croplotteja yhtään enempää? Nehän muuten, että se niin miettii, niin nehän on varmaan, mitkä on eniten vienyt tätä meidän resursseja täältä. Katsotaan, tähän saadaan uusi puusysteemi taas kasvaa. Oho, miksi se nyt mies? Tuohon, hetkinen. Mä mietin, miksi ei mene kiinni tuohon, mutta mä en tiedä, mitä mä sitten teen, että oliko silleen lähellä tai jotain. Tervetuloa, me tarvitaan kaikki mahdolliset puut, mitä teillä on antaa. Joten kiitoksia lahjoituksestanne ja tervetuloa meikäläisen taskuun. Kiitos, mahtavaa. Tästä lisää. Noin, mä halusin sanoa, että mä en tiedä kuinka monta kertaa mä sanoin lisää, mutta joku teistä voi laskea ne ja saada sen tuloksen, että kauan tässä menee, että yksi puu kaatuu, kuinka monta hakkaamiskertaa tää puu ottaa. Ja toisaalta mun ei olisi ehkä tarvinnut sanoa lisää, kun sen voi vaan laskea samalla, kun mä hakkaan. Mutta hei, pikkuvikoja, mä en ole vielä laskenut ollenkaan, että kuinka monta kertaa tuota puuta pitää hakata, että se menee maahan. Mutta no. Sanotaan, että pidetään yllätyksenä. En mä halua tietoisesti tätä ainakaan nyt vielä laskea. Pidetään yllätyksenä, niin. Mä veikkaan, että se on 10 kertaa, mutta en ole vielä varma. Pidetään tällainen pieni yllätys ainakin vähän aikaa, lasketaan sen jälkeen. Miksi täällä joskin paikassa ollenkaan näitä puita kasvamassa? Mitä tämä on? Saadaan muuten heitettyä näitä lattioita tänne. Oho, missä meidän floor? Tuosta. Näin. Hyvin menee, hyvin edistyy. Menee. Hopi. Kiire. Meillä on kiire saada tää meidän uusi tree croplot farmisysteemi portaikko valmiiksi. Ai että täällä on hirveästi. Se kattakaa, nää on niin hienoja nää meidän niinkö puufarmi jutut. Että niistä lähtee tollanen niinkö, mikä toi on? Ne heijastaa valoa. Mä en tiedä, näettekö tästä, näkyykö se tässä videolla, mutta se niinkö menee tiettyyn kohtaan kattoon, niin ne on niinkö heijastaa valoa ihan kokonaan, että ne on niin hienoja, että niinkö kaikissa piirrettävissä, että joku tosi hieno juttu, niin se niinkö heijastaa ja kiiltää suoraan sanottuna, ainakin meikarussa on näytti vähän kiiltävää ja tälleen. Oho, no niin, tätä romuakin pikkuhiljaa löytynyt tänne. Mä veikkaan tästä niinkö, siis tästä saa enemmän kampettaa, kun ottaa näitä, tai siinä on paljon nopeampaa tätä, kun ottaa noita romuja, kuin se, että hakkaa noita puita. Niin, nytkin mulla on niinkö, mitä mulla on, 18 lankkua, joo. 12 lankkua, niin niillä saa vaikka mitä kaikkea aikaiseksi. Saadaanko me näitä tree croplottaa aikaiseksi? Siinä vasta kysyn. Oho, no on meillä näitä lehtiä kyllä sen verran, että voi ihan hyvinkin saa. Katsotaan. Tree crop, 1, 2, 3. Ei tullut kolmatta. Voi ei, minä hetken odotin, että tullut kolmosta. Menepäs nyt siihen. Tää on hyvin tarkkaa. Oho! Mä en tee mitään ja se alkoi välkkymään. No niin, mä oon kun bileet pystys. Mitäs mä laitan tän maahan, niin mitäkään. Se meni siihen maahan. Tää varmaan koko maailma kaatuu kohta, koska se alkoi välkkyä tuolla tavalla, että peli jossakin vaiheessa miettiä ja päättää, että hetkinen, ei sen pitäisi mahtua tuohon. Mitä tämä on? Mihin sinä mennä sitten? Okei, vähän
melko mielenkiintoista. Se pitää niin tarpeeksi kauas viettua ja sen jälkeen tuo voi laittaa maahan. Hyvin mielenkiintoinen ominaisuus. Onko meillä puuta? Niin, puu meillä loppu, sen takia me ei voi tehdä yhtään enempää näitä. Siis, paljon meillä on? 1, 2, 3, 4, 5, ja hetkinen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Meillä on 13 kasvavaa puut. Mitä? Sinä et oo kuule mikään puu. Hus pois senkin haipuu. Sä et oo puu, sä oot haipuu. Haipuu kuulostaa kyllä hyvin, hyvin järkevälle nimelle tässä vaiheessa. Näitä lehtiä kyllä tulee, näitä lehtiä tulee aivan hirveästi, mutta missä meidän puu? Missä meidän puu? Mä haluan tehdä, hetkinen. Missä, meillä ei tuossa puuta yhtään. Mä haluan tehdä vielä yhden puun tuonne ainakin, ihan vaan sen takia, että meillä ei 13 puuta, koska perjantai 13. Ja tänne tulee Jason tänne meidän paikalle ja murhaa meitä, jos ollaan 13 puuta. Minähän en sellaista salli. Meillä on mukavat puut kasvaa tuolla. Otan tästä tarpeeksi lankkuja, niin me saadaan tehtyä se yksi ratkaiseva puu. Meillä on 14 puuta kasvamassa tällaista sillä hetkellä. Vai hetkinen, se ei ollut puista kiinni, vaan se oli se kroploteista kiinni. No ihan sama, pikkuvikoja. Niin, me itse asiassa tarvitaan vaan kroplo. Mitä mä selitän? Mä en edes tiedä enää tässä vaiheessa, mitä mä selitän, mutta ei se mitään. Tästä tällainen. Tollainen toho ja näin. Nyt meillä pitäisi olla toivottavasti 14 kroplottia, ellei minä laskenut väärin. Sekin voi tietenkin aina olla mahdollista. Mutta hei! Mä oon sitä mieltä, että tää video on ihan hyvä alkaa tähän lopettelemaan. Toivottavasti piditte tästä Raft-videosta. Jos te piditte tästä Raft-videosta, niin jättäkää ihmeessä tykkäys tälle videolle. Niin se näyttää, että täältä nähdään jatkossa lisää tätä Raftia. Ja hei, jos täällä herrassa mitään kommentoitavaa, sanottavaa, vinkkejä, ihan mitä tahansa, niin jättäkää se kommentti sinne videon alapuolelle kommenttilootaan. Ja jos olette vielä meikäläisen kanavaa tilanneet, niin kannattaa pistää tilaukseen sitä tilaa-napista. Niin pysytte perille meikäläisen uusista videosta sitä mukaan, kun niitä tänne meikäläisen kanavalle tulee. Ei mulla mitään kummempia sanottavia tähän loppuun ole. Kiitoksia, että katsoitte. Pidemmittä puheitta, se on Glyffi, moro!